Moi! Moi! Mä en huomannut teitä. Sovitaan näin. Ja niin, joo. En huomannut teitä. Mä olin menossa syömään mun suklaata. Ja juomaan vettä. Juokaa vettä. On tärkeää nyt kun kisa. Ja no, nyt me ainakin mennään kavereitten kanssa ylihuomenna, eli maanantaina 2.6. Nyt mennään lintsille. Meillä on lintsipäivä. Vuosittainen. Meillä on joka vuosi lintsipäivä mun kavereitten kanssa. Ja mä kyllä venaan sitä. Mä venaan niin kuin eniten varmasti pääsee Taigaan ja Swingiin ja Ukkoon ja Kirnuun ja Kingiin. Koska me ollaan semmosia hurjapäitä, ainakin mun niin tiedätkö toisen kaverin kanssa. Että meidän on... Ja tää toppi on huonosti aina. Et meidän on pakko päästä näihin kaikkiin hurjimpiin laitteisiin. Mut sitten mun toinen kaveri ei oo niin hurjapää. Niin sit... Tietenkin mennään myös sellaisiin chilleihin laitteisiin, kuten vaikka Salamaan ja Tulirekeen ja Pikajunaan ja Mustekalaan ja Puuvuoristorataan, Hurjakuruun, oletettavasti Hurjakuruun, ehkä jos on lämmintä, niin sit Hurjakuruun. Niin sit mä voin tehdä TikTokin, kun mä ollaan Hurjakurussa. Ei, Hurjakuru kuuna ei ois aika kova, eikä olis totta kai TikTokki. Ja mitä? No. Euroviisut oli tossa pari viikkoa, itse asiassa tasan 2 viikkoa sitten. Finaali ja katoin myös semifinaalit. Ekasta semifinaalista mä katoin Kaihi asti, eli ne ekat 6 esitystä. Ja tokasta semifinaalista mä katoin kaikki esitykset. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä katon semifinaalin, koska no siis mulla on koulua. Sit niitten, kun se semifinaalit tuli oisko tullut tiistaina torstaina, niin sit mulla oli koulua niin seuraavan päivän, niin mä en alkukassilta, niin mä en voinut valvoa kauhean pitkään. Joten joo. Ja sit oli finaali ja Itävalta voitti. Ihana JJ. Mä en aiemmin tykännyt siitä biisistä, mä en tiedä miksi. Nyt se on ihan ok, se on mun top 3 kuunnelluimmissa biiseissä tällä hetkellä. Ja tietenkin mun oma lemppari oli Islanti. Edustajat oli semmonen islantilaisduo kuin Vibe. Kirjoitetaan silleen niinku tiedätkö V, sit se ihmeellinen Islannin oma kirjain, se A ja E niinku yhdistettynä ja sitten B, eli Vibe. Joo, ja niillä oli sitten biisi Roa. Niin mä osaan laulaa sen kertosäkeen ulkoota. Mut mä en laula sitä, koska mä en halua copyrightia. Se olisi ikävää. Roan keknomeltu när raketer äcker stoppa mig av. Roan keknomeltu när raketer äcker stoppa mig av. Ton verran mä osaan sitä, okei. Okay. Ja sit tietenkin jos olisi sanat, niin mä osaisin sit sen yhden toisen kohan, mikä on semirauhallinen. Niin mä osaisin sit laulaa senkin. Mut mulla ei oo nyt sanoja, koska mä kuvaan videota teille. Olepas energinen tällä hetkellä. Luulisin, että mun energia on... Mä tulin semi vastaan ja mä tulin kävelylenkiltä. Ja... Sit mulla oli vielä tänään, mulla oli koulua, mulla oli todistusten jako, mä sain kunniamaininnan äikästä. Sain karkkipussin, joka... No mä oon syönyt siitä jonkin verran. Eli karkkeja oli semmosia hedelmäkarkkeja, ihan ok kyllä. Saattaa mennä jopa mun top 5 lempikarkeista. Niin, mä sain koululta karkkipussin ja... Sit mä saatiin vielä jätskiä ja sit mä sain kaverilta vielä suklaalevyn. Jos katsot tätä videota, niin kiitos. Se oli hyvä lahja, mä tykkäsin siitä. Oli hyvää.
suklaata. Tai on. Mulla on sitä vielä jäljellä. Don't worry. Ja mitä muuta? Sitten mulla on ripari. Joo. Mä oon niinku tavallaan unohtanut, että mä voin tehdä edes videota, niin sit se on vähän jäänyt, mutta nyt kun on kesälomaa, mulla on vapaata, ei oo mitään koulujuttuja tai mitään, mistä pitäisi muutenkaan huolehtia, niin ainakin Romanian siitä matkasta, niin tulee ainakin, siitä mä tiedän, että mä haluaisin siitä tehdä videon, tai 2, tai lyhyen videosarjan jopa. Vaikka missä mä reittaan vaikka ravintoloita, missä me ollaan käynyt, tai testaan jotain romanialaisia herkkuja, tai jotain tämmöistä tosi basic, ei mitään kauhean monimutkaista koskaan. Joo, mutta jotain tällaista on tulossa, ja sitten mä teen varmaan vielä erikseen Euroviisuihin liittyen jonkun lyhyen YouTube-videon, koska Euroviisut, rakastan Euroviisuja, katon joka vuosi. Joo, ja sitten mä tein joku pienen lintsijutun, koska multa on kysytty ihan sikamonta kertaa somessa, vaikka että miltä tuntuu swingin turvakaaret, tai tuntuuko se siltä, että siitä tippuu, tai tuntuuko G-voimat, niin mä teen siitäkin pienen videon. Mä kirjoitan ylös kysymykset, mitä multa on kysytty, ja voin myös vaikka pyytää, kommentoikaa vaikka tämän niinku videon alle, tai kommentteihin, että jos teillä on jotain kysymyksiä vaikka lintsiin liittyen, tai turvakaariin liittyen, tai turvallisuuteen liittyen lintsillä, niin mä voin vastata, koska mä käyn siis siellä joka kesä. As you know. Niin mä tiedän aika paljon, mä oon selvittänyt tosi paljon lintsiin liittyviä asioita, ja mä tiedän aika paljon, niin mut voi kysyä, totta kai. Mut nyt ainakin, niin tää video on kestänyt lähes 10 minuuttia, vaikka mä oon höpöttänyt ihan non-stoppina melkein. Niin, joo. Oli taas kiva silleen ihan vaan kertoa, että mitä on tehnyt, mitä tulee tekemään. Ja mä oon vaan nyt niinku tosi fiiliksissä alkavasta kesästä ja kaikkea. Joten nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka!